45 vuotta sitten nuoret arkkitehdit Irmeli ja Markus Visanti saivat suunnittelutehtävän. Oy Alkoholiliike AB osti heinäkuussa vuonna 1955 asuntotontin Talberin puistotien varrelta Helsingin Lauttasaaressa. Tarkoitus oli rakentaa asuintalo henkilökunnalle ja avata niin sanottu väkijuomamyymälä talossa. Helsingin kaupunki ei sellaista halunnut ja asia meni aina sosiaaliministeriöön saakka, joka sitten antoi luvan vuonna 1956 myymälän perustamiseen. Talo voitiin rakentaa. Tänään 45 vuotta myöhemmin meitä talon asukkaita kiinnostaa, kuinka talostamme tuli sellainen kuin se on. Kuinka kaikki tapahtui. Ja sitten Lauttasaari oli niin kuin maaseutua siihen aikaan. Täällä ei ollut, tuo Pajalahden tiekin oli hiekkakäytävä, ei mitään, täällä ei ollut oikeastaan asfaltoituja katuja kuin Lauttasaaren tie ja Talberin puistotie. Siinä jouduttiin tekemään täyttömaata niin paljon, että se saatiin, kaivettiin pois vanha ja tehtiin uusi. Ja se jouduttiin vielä nostamaan se täytemaa. Ja sen takia rakennuksessa on semmoinen omalaatuinen terassi edessä. Asemakaavan määräyksen mukaan rakennuksessa saa olla enintään 4 kerrosta ja se saa olla 14 metriä korkea. Kuinka arkkitehti lähtee tästä liikkeelle? Se on loppujen lopuksi sekä asemakaava että tonttikartta määrittelevät aika tarkkaan rakennuksen muodon ja paikan tontilla. Siinä on jotakin pientä varaa, mutta kyllä se on hyvin vähäistä. Siinä tonttikartassahan oli määrätty tarkkaan tämän rakennuksen paikka. Niin oli. Että sitähän piti noudattaa. Aivan. Ei siinä aluksi juuri tässä lähtökohdassa ole paljon sanomista. Kyllä se on niin, että ristisanatehtävä, mikä ristisanatehtävä. Meidän talossa on sekä asuntoja että liikehuoneistoja. Oliko Alkolla paljon vaatimuksia? Ei ainakaan liikaa, koska monessa muussa asiassa, monilla muilla rakennutteilla on ollut paljon enemmän kuin Alkolla. Ei ne niin paljon puuttuneet tähän asiaan. Alkolta tuli toivomuksia, kuinka monta prosenttia suurin piirtein isoja huoneistoja, kuinka monta keskikokoista ja kuinka paljon pieniä. Mutta ei sitä voinut täysin noudattaa, kun siinä tuli aina joku vastaan joku muu. Talossa tehdään pian korjauksia. Terastirappaus on kaunis, mutta kallis. Kyllä mä luulen, että se oli aikoinaan Alkon toivomus. Mä luulen kanssa. Joo. Juuri, että se kestäisi, kun siinähän on se merituuli ja se on aika kovalla koetuksella. Se piti olla kaikkien kestävin rappaus, mitä voi olla. Kuitenkin siitä osa putosi. Se on siis ravintolan päällä päädyssä, niin siellä on sellainen suuri läiskä, jota ei onnistuttu enää myöhemmin jäljittämään. Meidän talossa on erikoisia yksityiskohtia, osaksi ensimmäisten asukkaiden toivomusten takia. Esimerkiksi parvekkeiden välit. Niin, ne ovat eri kokoisia, mutta eipä se paljon näy, jos pelkällä silmällä katselee, vaikka jokaisen parvekkeen väli on eri pituinen. Siinä on jopa 50 senttimetrin eroja. Arkkitehdin työ ei ole vain paljon piirtämistä. Se on myös suuri määrä yksityiskohtaisia ohjeita eri asioista ja kokouksia. No silloin pidettiin niin kuin nytkin työmaakokouksia, oliko se parin viikon välein ehkä tai 3 viikkoa ja silloin kaikki epäselvät asiat käytiin läpi ja samalla käytiin työmaalla katsomassa. Ensimmäiset asukkaat saivat aika lailla vaikuttaa asuntojensa suunnitteluun. Halusivat aika paljon
jopa niin paljon, että he halusivat seinän siirrettäväksi tuonne päin. Mä sanoin, että mä vois sille mitään, siinä on porrashuone. Otetaan porrashuone pois. No mä sanoin, että ei sitä sillä tavalla oteta pois. Vuonna 1958 toukokuussa oli sisäänmuuton aika. Mutta me pidin Lauttasaaresta. Ainoa mikä täällä oli, niin tuo missä nyt on talo, se oli sellainen roskamonttu, jossa oli vanhat hetekat ja kaikki se ikkunanäkymä oli todella kamala. Nyt mutta, se on muuttunut. Niin, on, mutta aika myöhään vasta. Se oli, ei kaupunki laittanut sitä heti, mutta sitten siinä oli paljon sorssia ja siinä oli omalaatuinen tuollainen niin kuin luonnonpuisto, mutta vähän sottainen. Kuinka silloin ajateltiin asuntojen suunnittelusta, muodosta esimerkiksi? No ainakin minä olen aina ajatellut, että ne asunnot pitää olla niin kuin kalustettavissa. Sitä, että mikä ruokapöydän paikka ja istuinryhmä ja että siitä se muoto tulee. Täytyy aina miettiä sitä asukasta, joka siihen tulee, vaikka ei hänen toivomustaan mitenkään voi joka kerta toteuttaa. Kyllä se suunnittelu lähtee sitä työstä, mitä keittiössä tehdään. Ja silloin tuon aikana ei ollut kodeitakaan paljon, niin kyllä se lähtee siitä ruoan laitosta ja pesusta. Et siitä se lähtee ja että mahdollisimman helpot yhteydet. Minä olin saanut tutustua tähän Hella-systeemiin messuilla ja ihastunut. Ja kun täällä oli paljon, jotka eivät pitäneet siitä, että Hella ja tiskipöytä ovat eri puolilla, niin minä taas ihastuin. Minusta se oli kaikkein parasta, mitä voi olla. Ja viihdyin tuolla keittiössäni kovin hyvin. Mä olen ehkä vähän sellainen arkipäiväinen ihminen, joka yleensäkin viihdyn keittiössä. Ja kaikenlaisessa pikkusessa puuhastelussa. Kylpyhuoneisiin laitettiin lattialämmitys. Ei aivan tavallista siihen aikaan. Niin oli jo, ei sitä niin monessa paikassa ollut. Mä vielä ehdotin, että pannaan lämminvesijohto kiertämään lattialla ja siitä kautta tulee lämminvesi kylpyhuoneeseen. Ja tällä tavalla tuli myöhemmin, ja niitä on joka paikassa nyt näitä lattialämmityksiä, ne on sähköllä, eikä tällä tavalla lämminvesijohdolla. Meidän nelikerroksisessa talossa on onneksi hissi. Hyvin harvassa nelikerroksisessa talossa Lauttasaaressakaan on hissiä, ellei sitä ole jälkeenpäin sinne tehty. Ei ollut pakko. Helsingin kaupungissa oli määräykset hisseistä, mutta nelikerroksisiin ei vielä tarvittu hissiä. Joten köyhä ja nuuka rakennuttaja jätti sitten pois. Nekin maksaa. Portaissa ja asunnoissa on mahonkiset ovet. Se taas on standardin nostamista ja hinnan myöskin. Maksoi ne vähän enemmän. Paitsi ne yllättävän halpaa mahonkin siihen aikaan oli, samaten kuin tiikki. Kun oli aika kunnostaa portaat, yritimme löytää alkuperäiset värit. Ne ovat erilaiset joka portaassa. Jos tänään suunnittelisitte Thalbergin puistotie 1 uudelleen, tulisiko siitä samanlainen? No se on vaikea. Siis samanmuotoinen ja sitä olisi pakko tulla. Ja jos ajattelee, että niin ei se niin tulisi yksinkertaisempia ratkaisuja huoneistoon, jos ei kuka puuttuisi niin asioihin. Kyllähän se voi olla, että ne asunnot olisi ehkä vähän selkeämpiä. Nykyään esimerkiksi keittiöt ei ole enää erillisiä, vaan ne on vain osa oleskelutilaa. Ja et luultavasti se olisi ehkä vähän selkeämpi. Vähemmän seiniä, vähemmän ovia.
Arkkitehdit loivat kehykset, mutta talo on se, mitä siellä tapahtuu. Meidän talossa tehdään työtä, eletään, leikitään, muutetaan tänne ja joskus pois täältä. Kunnostetaan rapistunutta 45-vuotiasta. Tehdään talo omaksi jokaisessa sukupolvessa.